niin 25 vuotta sitten on tullut suunnistettua viimeksi armeijassa ennen näitä rupeamia tässä viimeisen muutama viikon aikana. Mut silleen, että kun kartta on jotakuinkin hallussa, mä suunnilleen tiedän mikä on kivi ja mikä on kumpare ja mikä on kuoppa ja miten maastonmuodot kartalla menee. Ja nyt kun on 4 kertaa käynyt tässä suunnistaa sen Jukolaa varsinainen saavutus, niin eiköhän suunnilleen ole oppinut, ettei voi luottaa polkuihin ja vastaaviin, että ne menee, mitä ne menee siellä maastossa. Suunnistuskokemusta ei juuri ole. Tänä keväänä ollaan harjoiteltu. Mulla on ollut lähinnä suuri vaikeus löytää tuo lähtöpaikka. Hyvässä kunnossa ollaan kuitenkin, eli lähinnä Seppo Rädyn oppeja olen noudattanut tässä kevään valmistautumisessa. Mä oon suunnistanut yli 40 vuotta. Jukolapisteessä mä oon ollut vuodesta 1979. 3 kertaa jäänyt väliin loukkaantumisten vuoksi. En ole koskaan kauheasti menestynyt. Muutamia piirimestaruusmitaleita lähinnä silloin, kun pahimmat kilpailijat on ollut poissa paikalla. Varmaan suunnistanut edellisen kerran Suomen armeijassa. Mä oon varmaan meidän joukkueesta se, jolla on vähiten suunnistustaitoa ja vähiten kuntoa, että pääsin onneksi lyhimmälle pätkälle. Joo, suunnistuskokemus alkaa oravapolulta alakoululaisena. Äiti vei metsään ja siitä lähtien vähemmän ja enemmän aktiivisesti suunnistanut. Kerran olen Jukolassa käynyt aikaisemmin, 2006 Salo-Jukolassa. Minä olen suunnistanut niin kauan, että en oikeastaan edes jaksa muistaa, varmaan jotain 3-vuotiaasta lähtien. Ja sitten joskus 7-vuotiaana ehkä ekana jossain kansallisissa kilpailuissa. Ja sitten siitä aika monta vuotta kävin jossain seuran harjoitusleireilläkin ja tämmöisillä, että aika vakavasti. Ja sitten opiskelut alkoi painaa päälle ja sitten sen jälkeen alkoi vähän pienet lapset painaa päälle. Ja sen jälkeen en ole oikeastaan kauheasti niin kun suunnistanut muuta kuin jossakin tämmöisissä iltarasteissa kuitenkin kohtuullisen säännöllisesti. Aikaisempaa suunnistuskokemustahan multa ei tosissaan voi sanoa, että löytyy. Viimeksi suunnistanut armeija-aikoihin joskus vuosituhannen vaihteessa ja silloinkin oli enemmän niin kuin ryhmäsuunnistusta kyseessä kuin yksilösuunnistusta. Ja tässä nyt kevään aikana on ehtinyt 3-4 kertaa harjoitella suunnistusta ja ne on ollut huomattavasti lyhyempiä matkoja kuin mitä Jukolassa odottaa. Mutta ihan positiivisin mielin mennään kohti Jukolaa.